Meidän koulujärjestelmämme tavallaan pystytään tällä hetkellä tarjoamaan ihan valtavasti sitä tietoa, mutta mä koen, että aika moni nuori ja myös aikuinen ihminen kamppailee sen kanssa, että sitten kun mä astun sen koulun ulkopuolelle, niin minkälainen kyky mulla on kommunikoida sitä osaamista, sitä intohimoa tai paloa tai tietoa, mikä mulla on ikään kuin sisällä. Eli kaikki ne vuorovaikutustaidot ja se erilaisten ihmisten kanssa erilaisissa yhteisöissä oleminen ja ikään kuin sen parhaimman itsestään esiin tuominen. Että me ollaan jotenkin ihmisiä, joilla on paljon tietoa, mutta tosi moni kamppailee sen kanssa, että miten katsoa ihmisiä silmiin tai verbalisoida se, mitä mä tiedän tai osaan tai mitä mulla olisi tarjota. Ja siitä puhuu paljon nuoret itse, että tällä hetkellä se on semmoinen elementti, mikä täytyy hakea jollain tavalla koulun ulkopuolelta. Ja sitten se jakaa nuoria tavallaan kahteen kastiin, että ne, joilla on pääsy johonkin sellaiseen yhteisöön, missä ne oppii vaikka vuorovaikutustaitoja koulun ulkopuolella, niin ne on jollain tavalla etulyöntiasemassa. Ja ne nuoret, joilla itsellä on kyky tehdä sitä analyysiä tai ei löydä sellaista yhteisöä, niin ne jää jo ikään kuin siinä kohtaa jollain tavalla siitä kilpailusta ja mahdollisuuksista jälkeen. Ja ihan tätä samaa toteaa myös aikuiset, 40, 50, 60-vuotiaat vielä enemmän varmasti kipuilee sen kanssa, että on vielä saanut ikään kuin heikomman pohjan. Ja mä itse ajattelen, että tämä ikään kuin vuorovaikutustaidot ja se kyky tulla toimeen erilaisten ihmisten kanssa, niin se olisi ehkä tällä hetkellä nuorten keskuudessa semmoinen kaikista eriarvoistavin tekijä. Että se jakaa todella paljon nuoret ikään kuin kahteen joukkoon. Ja se on jollain tavalla niin kuin elitististä ikään kuin olla hyvä, omata hyvät vuorovaikutustaidot. Ja senhän ei pitäisi olla niin, vaan se pitäisi olla ihan se perustyökalu, mikä on kaikkien käytössä.